Pääsin pieneen kuruun. Mä en näe missään muualla mitään muuta kuin valkeeta. Nyt mä kiipeen tähän mäen päälle ja sit mä mietin hyvin tarkkaan, että onko nyt aika kääntyä pois. Juoksen vapaana, maasto nousee, taivas nauraa. Jokainen askel on tarina, luonto opettaa, se on minun oppini. Kivet kolisee, juuret juoksee, yö ja päivä, vuodet vierii. Ei kiirettä, ei kilpailua. Tämä video tuleekin nyt täältä Lapista, Enontekiöltä Jatunista. On tullut hiihtolomalle tänne, mutta juoksutouhujakin on tarkoitus tehdä. Ja eilen saavuttiin aika myöhään. Ajattelin käydä nyt pienen kevyen hipsuttelun tuossa kylällä juoksemassa. Tänään saattaa olla tämän loman ainut aurinkoinen päivä, joten ajattelin lähteä nauttimaan auringosta ja tämmöisestä 8 asteen kevyestä pakkasesta. Tervetuloa mukaan. Tämän videon teema on loma ja leikki. Tällä videolla pidetään hauskaa. Mä en näe taakse näitä reittimerkkejä enää. Täällä tulee lunta. Nyt mä käännyn takaisin. Jos edellisellä videolla näin nyt vähän otsakurtussa siitä, että syntyykö kilometriä, niin nyt on ajatellut murehtia siitä. Nautin vapaudesta liikkua sillä tavalla niin paljon tai vähän kuin siltä tuntuu. Ja haluan, että hyvä fiilis näkyy liikkumisessa, koska se on loppujen lopuksi kaiken A ja O. Ja tarpomiseen meinaa nyt todellakin mennä hermot ja minä käyn tekemässä tiedusteluretken, miltä näyttää seuraavan Kukkulan laelta. Haluan, että hyvä fiilis näkyy liikkumisessa, koska se on loppujen lopuksi kaiken A ja O. Ja mulla on ainakin nyt hyvä fiilis. Mä lähdin juoksemaan pakkasella, mutta tuo aurinko pahtaa niin, että oli pakko heittää jo kauluria pois. Mikä voisi olla ihanampaa täällä keskellä Lapin jänkiä. Nyt ollaan menossa täällä keskellä Jatunin Vuomaa. Tältä jänkeltä on poiminut satoja kiloja hillaa lapsena ja nuorena ja satunnaisesti edelleenkin. 2 kilsaa on täynnä. Täällä varoitellaan poroista, mutta ei näy poroja täällä lenkillä ja vielä vähän matkaa mennään eteenpäin ja sykkeet tuntuu tempoilevaa. En tiedä, onko nyt kyse mittausvirheestä vai vaikuttaako myöhäinen nukkumaan meno ja automatka ja kaikki muut rasitukset takana. Mietin tässä ultrajuoksua, kun mulla on ystäviä, jotka sanoo, että he ei lähde tänne Lappiin alle 2 viikoksi, kun tuo automatka on niin pitkä. Eilen meillä meni pysähyksineen ja latauksineen sellainen vajaa 12 tuntia, ehkä 11,5. Keli oli aika heikko osa matkaa. Ja sitten mä mietin, että okei, keväällä karhunkierros 5-5. Mun aikahaarukka siellä on sellainen 9-11 tuntia. Jos nyt maaliin pääsee, ettei mitään ihmeellistä tule. Et kaikki on niin suhteellista. Jollekin se aika istua autossa on mahdotonta ja sitten toiset juoksee sen verran. Jotkut hullut vielä paljon pitempiä matkoja. Mutta niin se on, että ihminen tottuu melkein mihin vaan, kun se treenaa. Autossa istumiseen tai juoksemiseen. Taas tulee takaa joku.
Karesuonto 10 Kilpisjärvi 120. Huomenna me ajellaan tuonne Kilpisjärvellä ja siitä alas Yykeän perälle eli Skibotteniin. Sitten haetaan evästä Kilpishallilta ja auto saa evästä laturista ja kohta matka jatkuu. Se oli Kilpishalli ja eväksi tuli tänään garlic flatbreadia, josta Mirja väitti, että olen sanonut, että se on liian valkosipulinen, mutta mikään ei voi ikinä olla liian valkosipulista. Katsotaan sitten, kun sä kouristelet närästyksen parissa, että oliko liian valkosipulinen. Tämä jää nähtäväksi, katselijat. Täällä ollaan Yykeän perähallin pihassa ja lähdetään kohti Svartbergettiä ja Vardovarria ja tuonne ylös vuorille. Svartberget ja Vardovarri. Joo. Eli me lähdetään täältä Vardovarrille ja sieltä jos pääsee niin Sledon ja Hengenin kautta sitten takaisin tänne kylälle. Kokonaismatka saattaisi olla tuommoisen 10 kilometriä. Svartberget 600 metriä ja 1,4 kilometriä. Kumman reitin ottaisi helpomman vai vaikeamman? Me valitaan nyt tämmönen helpompi tie ja jatketaan tänne ja ystävämme aurinkokin nousee tuolta takaa. Mikä päivä olla elossa ja kiipeämässä Norjan vuorille. Polku meinaa muuttua vähän hähmäiseksi, mutta täällä joku on mennyt ja oikeaan suuntaan osimoilleen mennään. Me ollaan täällä Svartbergetillä 171 metriä merenpinnan yläpuolella ja tonne ylös pitäisi päästä Vardovarrille noin 500 metriin. Ja meidän pitää lähteä nyt etsimään sinne polkua. Näkyy opasteet Vardovarrille.
Mutta mitään polkua sinne ei näytä menevän. Katsotaan miten tässä seikkailussa käy. Svartberget on nähty, nyt lähdetään katsomaan, että löytyykö täältä reittiä ylemmäs. Moottorikelkan jälki on kovaksi tamppautunut ja tasainen kulkea, mutta viekö se oikeaan suuntaan? Vain aika näyttää. Suunta tuntuu olevan pikkuhiljaa ylöspäin. Mutkitellaan täällä metsässä, mutta jospa me vielä päästäisiin ylös sinne vuorille ja ainakin puurajan yläpuolelle. Ura näyttää lähes kadonneen, mutta kyllä täällä just näkee jotain jälkiä. Ja niin kauan kun jalka kantaa, niin tietää, että on oikealla reitillä. Täällä alkaa näkyä jo vähän korkeampaa vaaraa tuolla. Aukeella on aika hyvin tuiskukin nostanut tämän polun umpeen, mutta onhan se pohja siellä olemassa, joten sankarimme polun etsiä testaa, missä polku kulkee. Anteeksi. Parhaimmillaan tässä on käyty nyt polven syvällä. Kyllä täällä polku löytyy. Aurinko alkaa vähän sulattaa pintaa joistain kohti. Pahin virhe juoksussa ja retkellä on se, jos energian päästää loppumaan. Silloin tulee paha mieli ja alkaa ketuttamaan. Karkkitauko. Tauon jälkeen minut on ylennetty polun etsijäksi. Eteneminen on hyvin hidasta, mutta kyllä se polku täältä löytyy ja vuorelle päästään tavalla tai toisella. Yngenvuonon pohjukka alkaa näkyä tuolla. Mies tuli vuonolta näyttäen huonolta, norjalaispaitoineen. Tuolla laakson pohjalla äsken tarvottiin ja tuolta vuonon pohjukasta me on tultu. Ja tuolta löytyy Suomi. Tähän tarpomiseen meinaa nyt todellakin mennä hermot ja minä käyn tekemässä tiedusteluretken, miltä näyttää seuraavan Kukkulan laelta. Jatkammeko matkaa? Hyvä taukopaikka löytyi tuosta edelliseltä tasanteelta. Tein viimeisen epätoivoisen tiedusteluretken, että onko huipulle mahdollista päästä. Ja kun tämä takana näkyvän Nyppylän huipulta lähdin laskeutumaan, niin oli reisiäni myöten hangessa. Täällä on ilmeisesti kuljettu niin vähän tai sitten vaan nyt aurinko ja päivä on pehmittänyt hankea. Nekin kohdat, missä tulomatkalla askelkanto upottaa nyt. Joten tällä kertaa tämä seikkailu päättyy turvallisesti siihen, että me rämmitään tunti näitä pehmeitä jänkkiä takaisinpäin. Vuori jäi nyt huiputtamatta. Mutta se ei seikkailua pahenna. Katsotaan vielä mitä paluumatka tuo tullessaan. No niin. Ollaan takas täällä Svartbergetin näköala tasanteella kattelemassa tänne vuonolle. Vuorovesi on noussut ja nyt on se hetki, mitä me ollaan kaikki varmaan odotettu koko tämän videon ajan. Nimittäin garlic flatbread hetki. Voiko tämä leipä olla liian valkosipulista, niin kuin Mirja väitti? Koitetaan. Mulla on nyt tässä tätä
valkosipulileipää. Suolainen maku hyökkää suuhun, valkosipuli. Mä en vielä sano, että tää on liian valkosipulista, mutta mä maistan lisää. Suupalan jälkeen ei missään tapauksessa liian valkosipulista. Suolassa tää kyllä on. Loppuarvio valkosipulileivästä. Valkosipulia ei ollut liikaa. Mirja, sinä olit väärässä. Sinä olit väärässä, ei ollut liikaa. Aika suolainen se oli. Maut ei ollut kauhean tasapainossa, mutta sanotaanko, että tässä kohtaa retkeä eväs kun eväs maistui hyvältä. Me lähdetään nyt etsimään reittiä alas täältä Mustavuorelta. Otetaan toinen reitti kuin mitä tultiin. Vielä vähän jotain uutta ja jännittävää. Vaikka paras osa nyt retkeä, eli evästauko onkin ohi, niin retki jatkuu vielä hetkisen ajan. Et hän törmää puuhun. Sitten loppuu vielä alamäkijuoksutreenit. No niin. Täällä on kuivien sukkien vaihto menossa ja kattelin tuossa karttaa vielä, mitä katsottiin lähtiessäkin. Enkä voi olla pohtimatta, että tulikohan navigoinnissa pieni virhe. Lähdettiinkö ihan väärään suuntaan kulkemaan sieltä Svartbergetiltä pian. Olisi pitänyt lähteä paljon enemmän länteenpäin kuin mihinkä sitten lähettiin. Mutta nykyteknologia on siitä ihmeellistä, että GPS-jälkikellosta kertoo kyllä sitten missä käytiin, joten katsotaan se sitten vaikka videon lopuksi erikseen, missä mentiin ja mihinkä olisi ehkä pitänyt mennä. Siellä on Kilpisjärven mahtava saana, jonne pitäisi kohta lähteä kiipeämään. Saanalle 4 kilometriä lähdetään etsimään tietä. Tuonnehan se vie. Saanan valloitus on lähtenyt liikkeelle. Täällä mennään tunturikoivikon seassa ja Kilpisjärvi levittäytyy tuolla alla. Lähdettiin uudelleen tänne vähän pohjoisempaan, koska Mirja halusi tänne tunturimaisemmin vielä hiihtämään. Ja mä ajattelin, että nyt mulla on sitten mahdollisuus lähteä tunkkaamaan. Saadaan vähän nousumetriä täältä saanalta. Mä en ole myöskään ikinä käynyt tuolla päällä. Joten tuleepahan sekin koettua. Ensimmäinen etappi 1,4 kilometriä Saanan kodalle ja sieltä lähtee sitten nousu varsinaisesti tuonne tunturin päälle.
Vähän rupesi lunta tiputtelemaan taivaalta. Mutta ei täällä hirveästi vielä ole pilveä. Täällä mennään. Pikkusen jää tuolla Kilpisjärven takaiset vaarat jo kuitenkin pilveen. Katsotaan minkälainen sää suosii. Ei pitäisi sellaista säätä olla tulossa, ettei tuonne ylös uskaltaisi nousta, mutta tietysti jos pilveen vetää, niin sitten näkymät jää vähän heikoiksi. Lähestytään puurajaa. Täällä menee hyvä tampattu polku. Lunta ei ole satanut ja täällä on ihmiset kävellyt, myös lumikenkäilty. Joten ihan pikkulipposillakin pääsee täällä menemään hyvin. Tuolla edessä ensimmäinen harjanne odottaa. Täällä ei ole pakkasta, mutta kun nousen tuolta puurajan yläpuolelle, niin huomaan, että tuuli voimistuu. Mulla on repussa mukana kuoritakki ja voi olla, että se pitää vetää päälle. Jopa tää laajakulmakamera antaa osviittaa siitä, miten upeita tänne on nousta. Huhhuh. Nyt mennään kohti varsinaista huippua. Aurinko paistelee välillä, joten piti laittaa lasit päähän ja mikrofonissa on tuulisuojaus, mutta en usko suoraan sanottuna, että se auttaa tällä viimalla. Onneksi otin tän takin mukaan. Ylös yritetään vielä. Tuolla alhaalla näkyy Saanan kota. Kilpisjärvi levittyy tuonne alle. Jossain tuolla Mirja on paraikaa hiihtämässä. Terveisiä Mirjalle. Tuonne tunturien yli jatkuu tie Norjaan. Siellä me käytiin eilen. Tuolla edessä Saanan huippuodotus. Ja taas on pakko vetää aurinkolasit päähän, koska aurinko helottaa täydeltä terältä, vaikka pilvistä piti olla. Voi ei, onpa kurjaa. Ei niin hyvin tampattu osuus, tai tänne on ehkä puhaltanut lunta. Jalka uppoo vähän se, mutta ei se haittaa. Täytyy kiittää Icebookin lenkkareita, että vaikka jalat ois märät, vaikka ne uppois hankeen, niin ei liikkeessä jalat paljon. Tässä kohtaa kiitän myös itseäni siitä, että laitoin pitkät kalsarit rikoitten alle, vaikka lämpö onkin plussalla. Tää viima on aika kova. Tuuli alkaa olla semmonen, että ei tee mieli kaivaa kameraa esille. Takana pilvet. Pilvet näyttää tulevan vuorten yli. Mä nyt luotan kuitenkin siihen, että mä löydän täältä pois. Viime kädessä mä saan kelloon palaa takaisin lähtöpaikkaan toiminnon. Monesta kilometristä ei ole kyse, täällä ei ole pakkasta. Mutta en ole kokenut tuntureilla liikkuja ja vaikka vielä ei paleile, niin mielessä käy, että jos tästä pahenisi, niin sitten voisin olla jo liian kevyin vaattein täällä. Nyt kuitenkin menee vielä hyvin.
Mä en tiedä montako huippua tässä on ennen kuin päästään sinne viralliselle. Mutta kyllä me aika ylhäällä ollaan jo. Kivikko näyttää siltä, että aletaanko me olla täällä huipulla. Oranssit merkit näyttää tietä. Näen jonkun maston tuolla, joka saattaa käsittääkseni olla lähellä sitä huippua. Pääsin pieneen kuruun. Mä en näe missään muualla mitään muuta kuin valkeeta. Nyt mä kiipeen tähän mäen päälle ja sit mä mietin hyvin tarkkaan, että onko nyt aika kääntyä pois. Ja jos täällä tulee lumimyräkkä, tänne ei käsittääkseni luvattu lumimyräkkää, niin miten mä näen sitten mihin mennä? Laakso tuolla alla on ihan valkoisena. Joten nyt mä kiipeen tämän mäen päälle ja mietin siinä uudestaan, että jatkanko vielä pitemmälle tänne tunturin päälle. Luulen näkeväni huipun tuossa edessäni ja mä nyt käyn siellä. Tarkastin säätiedotuksen. Täällä ei pitäisi tulla lumisateita hirveitä pilvistä. On. Mä näen monta reittimerkkiä eteenpäin. Pilvet on ehkä tuolla alapuolella, koska mä en näe enää tuonne laaksoon. Mulla on energiaa, mulla on nestettä, mulla on lämmintä ja mä näen reittimerkit. Niinpä mä oletan, että mun on vielä turvallisemmat jatkaa. Okei, taaksepäin mä en kyllä näe oikeastaan mitään. Mä en näe taakse näitä reittimerkkejä enää. Täällä tulee lunta. Nyt mä käännyn takaisin ja laitan kellosta palaa takaisin samaa reittiä. Mulla on noin 2 kilometriä alas. Lunta rupesi tulemaan. Oman jalanjäljet täällä näkyy ja reitti merkitkin ainakin satunnaisesti. Kellon kotiinpaluutoiminta vaatii jotain kalibrointia. Mä en näe missä mä oon. Onneksi maastokartta puhelimessa toimii. Ja mä löysin just seuraavan oranssin pylvään. En oo ikinä ollut näin iloinen kuin näin oranssin pylvään. Onpa ihana nähdä tuota aurinkoa. Näen jo alas tuonne laaksoonkin. Voi olla, että tuolla ei ollut mitään vaaraa, mutta mä ajattelin, että pelko on järjen ääni, joka sanoo, että nyt on aika kääntyä pois. Nyt mä aion nauttia tästä alamäkijuoksusta, mikä on tarjolla tässä nyt seuraavaksi. Mielestäni tulin tästä ylös, mutta en tiedä missä mun jalanjäljet on. Takana se saana hymyää. Mä oon tässä saanan kainalossa. Kohta pääsen tonne puurajaan alle.
otetaan täältä vielä kuvat. Aurinko paistaa. Ne on niin kuin näet, niin Kilpisjärven laakso on tuolla kyllä pilvessä. Mutta täällä ei näytä enää siltä, että olisi mitään hätää. Ja mä tässä mietiskelin sitä, että olisiko mun ollut turvallista jatkaa tonne huipulle. Mulla olisi ollut varmaan 1,5 kilometriä, maksimissaan 2. Siellähän saattaa olla nyt jo aivan kirkasta. Oliko siis todellista hätää? Mun kuoritakki osoittautui hyväksi. Mä en palellut missään kohtaa, se suojasi mua tuulelta ja tuiskulta. Mä olisin voinut mennä johonkin nyppylän taakse ja ottaa, että pilvet puhaltaa ohi. Näkymä paranee. Mä sanoin, että mun kellossa on palaa takaisin kotiin toimintoja, niin siinä onkin. Mutta kun rupesin katsomaan sitä siinä kohtaa, kun en heti löytänyt enää seuraavia reittimerkkejä, niin mun kello halusi, että mä pyörittelen jotakin palluroita siinä. Eli mä luulen, että siihen piti tehdä jonkunnäköinen kalibrointi. Tätä en ollut ottanut huomioon. Ja siinä kohtaa, kun pieni paniikki, no paniikki on väärä sana, mutta kyllä mulla semmoinen hätä oli, että mä en halua jäädä sinne. Mä haluan pois ennen kuin tuo ajatus katkesi. Haluan pois, että ennen kuin näkyvyys menee kokonaan, että jos menee niin kuin vielä huonommaksi, niin sitten mä oon pulassa. Ja sit mä tein sen, että mä kaivoin kännykän ja maastokarttasovelluksen, josta mä näen missä mä menen. Mä olin suoraan polulla. Ja siitä seurasin sitten polkua pois. Ja jotain samanlaista ne norjalaisetkin varmaan käytti, eli he tiesivät, että hän on polulla. Ja mietin, että oliko vähän höpsöä lähteä sieltä karkuun, kun mä olisin teknologia-apuvälineen voinut sinne suunnistaa vaikka täydellisessä tämmöisessä whiteoutissa, myräkässä. Saattaa olla, jos sä oot kokeneempi tunturilla tai vuorilla liikkuja, niin kerro mitä mieltä oot siitä mun ratkaisusta. Alkaen siitä kohtaa, kun mä mietin, että jatkanko vielä eteenpäin. Katsoin, että no selkeä näkyvyys on vielä huipulle päin ja koitan sinne ehtiä. Sitten siihen kohtaan, kun huomasin, että en enää takaa näkään reittiä kauhean selkeästi. Eli se pilvisyys alkoi sinne tulla. Ja sitten päätin sieltä kääntyä. Joo, tuolla se saana hymyää. Mä luulen, että norjalaiset huiputtaa sen kauniissa säässä. Mutta ei mua harmita. Mä tein mun ratkaisut ja kokeneemmat kulkijat varmaan tekee omaansa. Mutta jos sä tiedät, että mitä tuossa olisi pitänyt tehdä, niin kerro kommentteihin. Kiitos. Mä enäsin reflektoida tässä tätä reissua, että tähän asti 2 epäonnistunutta seikkailua, mutta ehkä ne olikin onnistuneita seikkailuita, vaikka nämä lopulliset määränpäät jää saavuttamatta. Saana peittyy takana jälleen pilvään ja lumisateeseen. Ehkä tuolta oli ihan järkevää nyt lähteä pois. Täällä mennään lomaviikon viimeistä lenkkiä. Taas täällä Jatunin Vuomalla ja tie sulaa auringossa. Piti ottaa aurinkolasit päähän. Kevät tekee tuloa Lapin maahankin. Ja ajattelin, että tää viimeinen lenkki on vähän semmonen tilaisuus tehdä tilinpäätöstä myös tästä reissusta. Olen selkeästi huomannut, että lomailu ei ole helppoa silloin, kun elämässä on paljon työtä ja muita kiireitä. Koska sille yhdelle vapaa-viikolle
Ja niille siellä oleville asioille asettaa ihan hirveästi paineita, odotuksia siitä, minkälainen se täydellinen loma tai täydellinen reissu tuntureille tai vuorille olisi. Ja myös voi olla, että jos elämässä on muuten kiirettä ja paineita, niin jotenkin sitä toivoo, että lomalla niistä kaikista pääsisi irti. Mutta ei se niin mene, koska kaikki ne asiat, mitä siellä arjen kiireessä on painettu alas, pääsee lomalla pintaan. On ne sitten parisuhdekriisejä tai väsymystä tai epävarmuutta tai mitä vaan, työhön liittyen mihinkä vaan, tai näihin juoksukilometreihin. Tänään olisi tarkoitus käydä sellainen lenkki, että noin 40 kilsaa tulee tälle viikolle kokonaismääräksi juoksua. Se tarkoittaa, että mä oon myös matkalla kohti Karhunkierrosta suurin piirtein mun suunnitelman mukaan. Ja onhan tää ollut hyvä liikuntaviikko. Mulla on ollut tosi keveitä reissuja, jossa syke on ollut ihan ykkös- ja kakkostoneen. Ja mä oon ottanut vähän rankempaa juoksua, että vähän saanut edes sykettä ylös. Toisaalta se, että edes vuorille kipuaminen tai hangessa kahlaaminen ei nosta sykettä, kertoo siitä, että mun juoksuharrastus, kuntoiluharrastus myös selkeästi on parantanut mun kuntoa. Mä oon huomannut, että näistä lomalla tehtävistä retkistä tulee myös vertauskuvia meidän elämästä. Yksi asia, minkä takia vuorille on kiva nousta, on se, että se näkymä tarjoaa sen kokemuksen, että mä näen selkeästi eteenpäin ympäristön. Mä tiedän, missä mä oon. Se fyysinen kokemus ja aistillinen kokemus on myös henkinen kokemus. Ja jos elämässä on semmonen aika, jolloin on rankkaa syystä tai toisesta, voi olla uusi työ, muuttoja niin kuin minulla, monia muita asioita, niin ei se henkinen kokemus ole erillinen siitä fyysisestä. Mä muistan 2 vuotta sitten syksyllä, kun kivuttiin Norjassa vuoria. Silloin nousu oli noin 300 metriä ja mulla loppu voimat. Ja hävettää myöntää, miten kovasti mä kiukuttelin silloin, että en jaksa jatkaa. Ihan oli huomata, miten helposti vastaava suoritus tänään menee. Ja mun mielestä heijastaa sitä, mitenkä fyysisen kunnon parantaminen on myös heijastunut tänne henkisen jaksamisen puolelle. Tai ei niitä voi edes erotella, ne menee täysin käsi kädessä. Ja samalla tavalla, että jos toivoisit saavasi täydellisen vuorikokemuksen ja sitten siellä tarvotkin siellä upottavassa loskassa, niin se on myös henkisesti raskasta. Jos odotit taukoa siitä oman elämän tarpomisesta. Mutta ehkä tässä tullaan myös siihen, että miksi juoksu tai kaikki liikunta luonnossa on hyvästä, koska tämä parantunut kyky
suorituskyky, nämä onnistumisen kokemukset, jotka kasautuu pikkuhiljaa ja niiden antama kokemus pärjäävyydestä ei jää pelkästään siihen fyysisen suoriutumisen osa-alueelle, vaan ne heijastuu myös vahvasti sinne omaan henkiseen jaksamiseen. Kiitän kaikkia videolla mukana olleita ja jatkan tän mun lomareissun viimeisen lenkin loppuun nyt ilman kuvauksia. Moi moi!